Sää mikä hyvänsä, niin tämän lähetyksen me päätämme romanttisesti vesillä. Tampereella Pyhäjärven ja Näsijärven välissä. Tammerkoski virtasi vuolaana, mutta tukkijätkät eivät olleet moksiskaan. He olivat paikalla muistuttamassa nykyihmisiä metsätalouden juurista. Mikä siinä on, että Suomi-filmeissä aina kaikki naiset retkahtaa noihin tukijätkiin? Se on toi ruutupaita ja toi lippis, niin siitä tulee jotenkin sellainen renttufiilis. Siis rakastuvatko naiset renttuihin? Joo, niinhän siinä aina käy, eikö? Miten se tukkijätkä miellyttää silmää? No kyllähän se miellyttää. Mikä siinä on, että se miellyttää? No toihan on todella taitava laji. Niin, se, että tuut nyt kanssa. Ihan kivahan noita on katsella. Lämmittää siis sydän. Lämmittää. Sinä kosiskelit yleisöä, minä näin. No kyllä minä yritin pikkasen, koska siellä aina saattaa olla niitä, jotka odottaa, että missä se Tukkilaisen romantiikka ja se suukot ja muut, mitkä... Minäkin tulin tänne aivan sitä varten Ruovedeltä saakka. Katsomaan tukijätkiä. No niin! Siinä on aika rehtiä mun mielestä, ainakin mitä elokuvissa näytetään. Hyvin rehtiä ja semmosia, ja sitten luullaan niistä kuitenkin, että ne on vaan se hulivili poikia, mutta ne todellisuus eivät ole. Mistä sinä sen tiedät? No miten, mä oon katsonut suomalaisten elokuvien sitä lopputulosta. On ne hulivilejä. Onko? Me ollaan niinku renttuja, jotka vaan tuolla pöllin päällä on, ja se pöllihän se meidän rakas on, mutta naiset ei ymmärrä sitä ja ne tulee, meidät yrittää varastaa sitä tukilta. Joo. On ne tosi miehiä. Tosi renttuja vaikka. Sillan alla vähän saappaanvarresta vettä höppikin. Mutta kun ruutupaita ostamaan. Ruutupaita päälle ja tulosruutua seuraamaan. Näkemiin. Näkemiin.